84 syntypoika perheeseen pienessä, ole maapallon parhaiden ihmisten viereen. Ekat askeleensa otti jossain päin Tuusula, siitä asti siellä ollut eikä se tuu muuttumaan. Tuusulassa paikas paris, askelisit kulu, ja paikka pojan toiseksi ei oo vieläkään muuttunut. Onnellisesti siellä asunut ja tulee asumaan, tai ainakin näin aina poika toivo haluaa. Vaikka koulu on ollut kesken moni vuosia, poika päätti se selvittää kaikista huolimat. Ja joskus samassa koulussa tuli lähti roihuumaan, kun pääsi tekee räppi kanssa tutu koulusta. Nyt on yli parikymmentä vuotta tullut kuljettu, ja monta sivua elämääni kirjasta on sulkenut. Vielä on paljon edessä, mut mä oon valmiina. Tää poika pärjää tanssimaan muistojen tahdissa. Jokainen päivä meitä kuljettaa, jokainen askel vie kohti seuraavaa. Mut vielä sul on aika rakentaa elämäsi kirja muisto kerrallaan. Nyt kuulet lainit puolikkaasta, mistä kaikki alkoi. Vaikein alkuvuosista, mä muistan paljon. Joka perhe 3 sisarusta, ei yhtään Ottolasta. Faija kaukaa Aasiasta, mutsi täältä Pohjolasta. Syntyi Ruotsis Kellokosken kautta Purolaan. Pystyen mä niitä kotipoikia sieltä unohtaa. Jos tehtiin jotain hullu, tehtiin saman aikaan. Harmi ettei ajat takaisin palanne lainkaan. Urheili paljon, ei tieto rap-gameista. Näki silloin vähän skene, vaan suoraan seinistä tuli teiniska. Vaikka vasta 15, vaikka rakastankin, ei tehnyt lasta siihen toista. Nyt on vuodet kulunut, 85-06 tyyli muuttunut ja askel vaihtunut uuteen. Mun elämä on musiikki, jo askeleet on valmiit. Oon valmiin tassi muistojeni tahtiin. Jokainen päivä meitä kuljettaa, jokainen askel vie kohti seuraavaa. Nuori olla kerran aina tulla vanhemmaksi. Nuori olti kerrotaan sitä muistojen tahtiin. Kun hyvä nuoruus takana, kun kaikki aika saatiin, on helpompaa. Nyt tassitaan muistojen tahtiin. Nuori olla kerran aina tulla vanhemmaksi. Nuori olti kerrotaan sitä muistojen tahtiin. Kun hyvä nuoruus takana, kun kaikki aika saatiin, on helpompaa. Nyt tassitaan muistojen tahtiin. Jokainen päivä meitä kuljettaa, jokainen askel vie kohti seuraavaa. Mut vielä sul on aika rakentaa elämäsi kirja muisto kerrallaan. Jokainen päivä meitä kuljettaa, jokainen askel vie kohti seuraavaa. Mut vielä sul on aika rakentaa elämäsi kirja muisto kerrallaan.